Hirvi. Hampaat on läskiön maistamassa Pirkan mantariinilohkot sokeriliemessä. Mantariini on semmonen kiinalainen virkamies, että tänne on varmaan semmonen paloteltu. No, tuoksu ei ole minkäänmoinen. Otetaanpa sitä klusikka rumaan käteen ja sieltä mantariinilohkoa ääntä kohti. Ihan miellyttävän makuisia. Hyvin pehmosia. Hyrvätäänpäs vähän lientäkin. No, ihan hyvä sekin. Sokeriliemi. Kyllä näitä ihan mielellään suuhunsa työntelee. Ei nyt ehkä ihan niin vahva maku kuin tuoreessa mantariineissa. Totta kai se maku vähän heikkenee, kun täällä lillutettu, mutta ihan maukasta siltikin vielä. Arvosanaksi voisi antaa semmoisen 3,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi niin liian terveellistä, niin otetaan pieni toukki. Oi. Tekipäs. Hyppy. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.